Defibrillointielektrodit toimitetaan sinetöidyssä pakkauksessa ja ne tulee kytkeä AED Plus-laitteeseen etukäteen. Jos niitä ei ole kytketty ennakkoon, AED Plus pyytää kytkemään elektrodit. Kytke kaapeli. Varmista, että kytketyt elektrodit sopivat potilaaseen. Aikuisille tarkoitetut elektrodit on merkitty merkinnällä CPR-D PADS. Alle 8-vuotiailla tai alle 27 kilogrammaa painavilla lapsilla tulee käyttää Zollin lapsille tarkoitettuja elektrodeja. Elvytysapupakkaus on liitetty elektrodipakkaukseen. Se sisältää paranajoterän, liiallisten rintakarvojen ajamiseksi, pienen pyyhkeen potilaan ihon kuivaamiseksi ja sakset vaatteiden leikkaamiseksi. Pakkaus sisältää myös kertakäyttöisen elvytyssuojan ja käsineet. Elektrodit tulee asettaa suoraan iholle, joten potilaan rintaa suojaavat vaatteet on poistettava. Revi elektrodipakkaus auki ja avaa elektrodipaketti. CPR-D PADS on yksiosainen elektrodi, joka on helppo asettaa paikoilleen. Kohdista anturin ristikon avulla painelupuhalluselvytyksen merkki potilaan nännien väliin rintakehän keskelle. Paina painelupuhalluselvytyksen merkkiä oikealla kädellä ja vedä kielekettä 2 poistaaksesi elektrodista suojavan taustakalvon. Paina elektrodia keskeltä ulospäin varmistaaksesi sen hyvän kiinnittymisen potilaan ihoon. Toista toimenpide aiemman alustan kohdalla, joka on merkitty kielekkeellä 3. Jos potilas on suurikokoinen, revi alempi elektrodin osa pois lävistettyä viivaa pitkin ja suurenna sitä ennen kielekkeen 3 vetämistä. Elektrodi on asetettava rintakehän sivulle vasemman kainalon kohdalle. Elektrodipakkauksessa olevat ohjeet kuvaavat, miten elektrodit kiinnitetään potilaaseen. Kun elektrodit on kiinnitetty, AED Plus analysoi potilaan rytmin automaattisesti. Älä koske potilaaseen tässä vaiheessa. AED Plus muistuttaa sinua tästä. Irti potilaasta. Analysoin. AED Plus määrittää, voidaanko potilasta hoitaa defibrillaatiolla. Jos se on mahdollista, AED Plus ilmoittaa. Iskua suositellaan. Se varoittaa sitten koskemasta potilaaseen ja painamaan vilkkuvaa iskupainiketta. Paina vilkkuvaa iskupainiketta. Pysy turvallisen välimatkan päässä potilaasta ja varmista, ettei kukaan koske potilaaseen ennen kuin painat iskupainiketta. AED Plus vahvistaa onnistuneen iskun ja neuvoo aloittamaan painelupuhalluselvytyksen.